Ykkösketjun laituri Mika Pyörillä, kuinka nukuit viimeisin? Ihan hyvin tuli nukuttu. No, minkälaiset fiilikset tila ottelua ajatellen? Hyvät fiilikset, aika odottavaisena tila matsi. Kaksi päivää joutunut tässä venaan, onko se ollut miinusta vai plussaa joukkueelle? No ei se varmaan olekaan miinusta, että saanut vaan kerätä energiatasoa ja levätä pikkasen, niin varmaan ollaan valmiina tänään, kun peli alkaa. Minkälainen joukkue Norja on sun mielestä? Hyvä joukkue, että hyviä yksilöitä on, että moni pelaa tuolla Eletsierinissä. Enää ei ole samanlainen maa kuin oli 10 vuotta sitten, että varmasti pystyy haastamaan meitä. Tosi kova peli on tulos. No sitä sopii sitten kaikkien kotikatsomoissa seurat. Bussiin vaan ja tsemppiä illan peli. Kiitos. Näyttäkää kyntenne, leijonat! Murr!